Toimi nyt, typerä laite. Meidän pitäisi varmaan siivota täällä. Viime kerrasta on ainakin vuosi. Kuka meidät saa mukaan siivoamaan täällä? Sinäkö? Heitetään vähän joku irtolause. Virtaa vitamiineista. Au, kummaa, sattuu. Koppi. Pee. Jos saan tämän tuomionaattorin silmän korjattua, meillä on kaikkien aikojen viihdelaite. Sillä voi pelata pelejä, katsoa elokuvia ja kirnuta voita. Digiboksien ehdoton ykkönen. Kuulostaa hyvältä. Voita. Mistä tämä tuli? Muisti matkii pahasti. Ahdistaa. Ja mistä tämä tuli? Crash, tarvitsen pari osaa, jotta saan tämän toimimaan. Tässä on lista. Hae ensin kapasitroni kotoani. Voi vittu. Oletko kyllästynyt nurkkiin kertyviin laitteisiin ja härveleihin? Vittu. Tähän täytyy olla joku ratkaisu. Ja nyt on hyvät naiset ja herrasmöykyt, saanko esitellä Envy? Käytä tiedostoja, juttele älyjen kavereidesi kanssa, katsele elokuvia ja kokkaa. Huisevaa. Ja kyseessähän ei ole tosiaan ilkeä juoni. Mitä mieltä olette yleisö? Oletko tyhjätasku? Eivätkö tapasi miellytä muita? Hanki siinä tapauksessa Envy. Upeaa, nyt minulla on aikaa harrastuksellinen, kuten haukanhoitoon ja erittäisten juustojen keräilyyn. Kiitos, Envy. Tästä paremmaksi elämä ei voi mennä. Eikä siinä vielä kaikki te maan matoset. En keksi mitään lisättävää. Kuinka paljon luulette tämän tekniikan ihmeen kustantavan? Antaa tulla arvotuksia, väki. 1200 taaleja. 24 juuren toiseen kolikkoina. Suokaa anteeksi, minulla taitaa olla tässä viallinen kortti, sillä siinä ei Boom! Voin ilokseni kertoa, että tämä harvinaisen upea laite toimitetaan kaikille Vampasaaren asukkaille täysin ilmaiseksi. Legendaarisen kielen päällä sähkölusiikan ja Tolstoidin toisen kerran kirjan tekijöiltä. Nopeille vastaajille ilmaista purkitettua niskavakarvaa. Niskakarvaa, karvan verran parempi. Pyytä välttäviä valleja. Tuijota ja uneksi. Tuijota ja uneksi. Hanki Envy. Saatavilla kaikkialla paitsi Lohjalla. Postia. Voi Jukra, joku lähetti meille Envyin. Tajuttoman siistiä. Lähetä viestin Sen uuden tekstarin kokoonpa. Vastaan. Ai saatana! Oho! Ei taida pitää sinusta, Crash. Poink, poink, poink. Oho! En nyt oikein ymmärrä. Koko laitteen näyttämään hälyä. Pautsi, sain yli 400 tekstiviestiä minuutissa piispakunnan hiippalijalta. Unohdin mitä piti sanoa. Muistinpas. Lestikää pussimäyrät väkivallalla ja sen sellaisella. Vauhtia kaikki. Meillä on seuraa. Envy, katsele napinoita. Katsokaa tuota. Suoraan omaan suun. Taidamme olla ainoat jäljellä, Crash. Joo. Mitä te teette täällä? Häipykää piilostani! En ole edustuskunnassa! En ole edes laittanut kölyä kainaloon! Satana! Engine. Mitä sinä täällä teet?
kun tohtori Cortex karkasi, hän jätti minut tänne, mutta minulla on älyä ja haaveita. Ennen jäi jalkoihin. Olen seurannut sinua ja Herkullista, siskoasi. Häh? Herkullista? Tarkoitin herttaista. Minä syön hänet ja tarkkailen bändikuutteja ja kerään Ei hyvää päivä sentään. Cortex voittaa ja saan palkinnon enemmän lahjoja kuin Anttilan postimyyntikuvastossa. Ja minusta tulee Vampasaaren kuningas, ihan kuin käärmeisestä. Pihalla kuin lumiukko. Potkaise häntä vähän, Crash. Ei vaan, tarvitsen sitä ajatteluun. Vittu, sitten vartijat. Tapaamme näköjään taas, Engine. Hei, seis! Jättäkää minut rauhaan! Olen liian kaunis löytäväksi! Olen seurannut ja tutkinut teitä kokonaisen vuoden ympäri yksin! Vain nämä typerät rotat seurana, niin saatana! Kiitti vaan, Pomo. Ja sinä, tai saat rautasen korvatillikan! Sanon tämän vain kerran, Engine. Häivys saareltamme. Tavoittelemanne henkilö ei ole juuri nyt paikalla. Voitte jättää viestin äänimerkin jälkeen. Piip. No mennään! Piti ainakin yrittää! Vilkaistaan, mitä Crunch ja Koko tekevät. Leikkivät varmaan vieläkin kypärillään. Super siistiä! Saan ajantasaisia säätietoja! Nyt on kuuma! Ja minä taas puolestani seuraan virtaheippojen hoitoa käsittelevää konferenssia. Kuuluuko näiden tehdä? Varmaan lisäominaisuus, älä huoli. Tuntuu hassulta, mutta ei sillä hyvällä tavalla. Viikkaa pyysi! Fu. Äkkiä perään. Crash. Hei, Koko, olet taas kunnossa. Envy täytti sinut pahalla mojolla. Tunsin, kuinka veljeni voimat alkoivat vaikuttaa sinuun. Mutta se oli niin siisti. Oletko varma, että se oli pahaksi? Täysin. Sinulle kasvoi melkein sarvet. Oi mählä, nyt riepoo. Kaikkien aikojen kivunlaito on paha. Kun se on yhä Envyn vallassa, täytyy selvittää minä hänen matkalla. Homma hoidossa. Käytän silmän ja hakkeroin itseni kelmien verkkoon. Odottakaa hetki. Tämä saattaa liittyä asiaan. Cortexilla blogissa uusi video. Joo, siistillä tyypillä sellainen. Oli 2 vuotta sitten. En tiennytkään. Olipa ylläri. Katsos tätä. Seksikäs. Bonk. Yäk. Pisuaarissa lillui salaatinlehti. Kuka syö voileipää käydessään vessassa? Oikeasti? No, joka tapauksessa palkolliset seison edessänne uutena konnana. Olen sopinut riitani vanhan homoystäväni kanssa. Tervetuloa Nitrus Brio! Kyllä, se olen minä, Embryo. Kuulostaa muuten ihan ensiolta. Muistelet varmaan, että minä keksin Eeva-säteen. Hänkö? Luulin, että Cortex keksi sen. Tietysti minä. Minä keksin Evolva-säteen ja kaikki sen mutageenikojeet, joita Cortex liian käyttää yhä. Minä olen ensimmäisessä pelissä! Ihanat mutageenit, kauniit, on suuri ilo olla täällä taas. Niinpä, vanhan hyvän pahan teosta on jo pitkä ikuisuus. Pahan teosta pääsemmekin itse asiaan. Saanko esitellä Envyin? Hän on hillittävän hyvä.
Haluan niitä mieliä itselleni. Mikä parasta, sen avulla voi luoda kaikkien aikojen vahvimpia mutantteja, jotka tottelevat kaikkia käskyjäni. Katsokaa. Piip. Eikö olekin vulvea? Katsokaa tätä. Come on now. Cortex, mitä tämä tarkoittaa? Päästä minut heti. Minä johdin tätä shottia. Ja johdan vastakin. Juuri noin, Cortex. Jyrää. Lisää happoa. Urapaa! Paperi voittaa kiven, kivi on kovempaa. Siinä ei ole mitään järkeä. Tuohan on sun hyvä Cortex. Olipa pahvista dialogia kaverilla. Tiedän! Kirjoitin Turilleplan. Joo, älä ota tätä henkilökohtaisesti. Tarvitsen NV-laitteelle pahan mojon lähteen, eli sinut. Sinut. Embryo. Tehtäväsi on pitää pussimäyrät kiimaisina. Käytä salaista suunnitelmaa. Miten saamme laitteet mutanttien päähän? Pussirottia, mitä? Se on helppoa. Me annamme ne niille. Me annamme ne niille. Joo. Kylkin koskee. Noita laitteita on jo varmasti joka puolella saarta. Meidän on estettävä Joo. niiden vaikutus. Joo. Miten me teemme sen? Taidan tietää, keneltä kannattaa kysyä. Niin ällöltä kuin se kuulostaakin. Jutellaan Niinan kanssa. Joo. Koko. Envi taisi antaa sinulle aivovamman. Hän on taatusti riidoissa Cortexin kanssa koltostensa takia. Hän on ainoa keinomme. Nämä mutantit, ne ovat täydellisiä kauhun koulun tiedeprojektia varten. Kuulitko, Crash? Koulun sisäänkäynti on varmasti Rottakylän lähistöllä. Tervetuloa pahuuden peruskouluun, tytöt, pojat ja muut konnat. Täällä opitte pahuuden perustekniikat, jotka pitävät yhteiskunnan pystyssä. Hullua tiedettä, matematiikkaa, liikuntaa ja vesileikkejä. Yhteiskuntaopin tunnilla opetetaan sosiaalisia taitoja. Hei, meillä on uusi oppilas. Toivotetaan hänet tervetulleeksi. Hienoa oppilaan, itsetunto on murskattu. Muistakaa vielä nauraa. Haluaisitko sinä oppilaaksi hienoon kouluumme? Ei onnistu. Luokkamme ovat jo täysiä. Sitä paitsi vihaamme kaikkia. Tadän. My name is Cleveland Brown. My name is Cleveland Brown. Räs, mitä teet täällä? Häivy! Vihaan sinua. Pilasit elämäni perin pohjin. Joo. Mitä uutta? Että mitäkö uutta? Mitäkö uutta? Minut laitettiin peruskouluun. Olin Matami Armatin tyttikoulun valtiatar. Vittu. Ja nyt vietän aikani kaikenlaisten nyynien kanssa. Ja se on sinun syytäsi. Joo. Tarvitsemme apuasi. Täh? Setäsi keksi keinon lumota mutantteja pahan mojon avulla, ja se nappasi Crunchin. Meidän on pelastettava se jotenkin. Ha, ja tarvitsette apuani. Oi kuin söpöä. Kertokaa sitten kuinka kävi. Moi moi. Ole kiltti. Teemme mitä vain. Siis ihan mitä vain. Kyllä. Pussatkaa.
Niin, pussatkaa. Ja heti. Se huvittaa minua. Loserit. Okei, minun on tehtävä esitelmä koulua varten, ja te kyyhkyläiset saatte auttaa minua. Miten hyvältä voitto tuntuu? Hyvältä! Joo, tiedetään. Kerro nyt, mitä meidän pitää tietää. No totta kai, puupää. Cortex sitä teki sovinnon vanhan embryosedän kanssa. Embryon. Cortex sitä osaa kyllä isotella, mutta embryo hoiti rakentamispuolen. Ja onneksi nyt tämä juttu, jonka tein kotitehtävänä, paljastaa hänen olinpaikkansa. Juoskaas nyt saaren toiselle puolelle. Pitää hautua uusia ilkeitä suunnitelmia. Okei. Eikö okei. Tervetuloa tänne minun juttutuokioni, jossa minä keskustelen näistä kaikista minun keksinnöistäni, jotka minä olen vääntänyt tässä ajan saatossa. Ja joita Cortex sitten käyttää ihan omilla luvillaan. Tämä on minkä takia keksittiin tekijänoikeuslait. Joten siis, Cortex on vienyt näitä minun keksintöjäni, joita minä olen suunnitellut bandikuuttien ja sen sellaisten nihertämiseen. Nyt minun pitäisi taas rakentaa jotain robotteja hänelle, joita, no, puoli huolimattomasti olen suunnitellut. Niiden perustarkoitus olisi kuitenkin tehdä tuhoja. Joten minä olen keksinyt tämmöisen hienon tavan, että ensin tuhotaan, sitten hajotetaan, kierrätetään, pyöritetään, miten nyt ikinä onkaan. Keksin kaikkea turhaa ja sitten teen niistä jotenkin hyödyksistäkin. Mutta siis tässä on tämä minun iso kanali romua, jonka minä olen kerännyt ajan saatossa. Näistä voi tehdä niitä laitteita, joita se Cortex haluaa. Ja mikä tämä on? Joku kissatauko. En ole moista nähnytkään. Oi, minä en ole mikään turri, mutta jos saisin mahiksen kokon kanssa, minä otan sen. Saisiko minut näyttämään jotenkin kuumemmalta? Joo, tämä näyttää paljon mukavemmalta. Nytten saan mahikseen sen Crashin antautuvan siskon kanssa. Oi, katsohan minua. Yeah, we get much higher. So high. Järs, pysy kaukana! En hallitse tekojani! Ota se kypärä pois päästäsi. Et ymmärrä! Niin upeaa! Apinoida! Juuri noin! Hyökkäystäväsi kimppuun! Höykytä häntä! Lyö häntä jättikäden! Totten! Pakko syödä kuituja! En uskonut. Seis, se on minun! Hyökkää senkin muskelimasa! Hei, tuntuupa hyvältä! Apinointi loppui tykkänään. Kiitti kaveri. Seis! Lopeta! Au, ihan oikeesti. Murtaa! En uskonut, että tapaamme enää. Ei! Minä olin varma, että tapaamme vielä. Miksi ei kukaan ymmärrä? Meillä on rajattomasti pahaa mojoa. Pahaa mojoa. Mistä saatte sitä? Kakista ulos. Crunch on Crashin kaveri ja katso miten käy. Cortex ja minä olemme nyt vallassa. Veljesi lankesi ansaamme laitteen, jonka Jonka sinä keksit, kuultiin jo. Tule jo Crash. Veljeni on näköjään sekaantunut tähän sotkuun. Mene sinä kotiin, Crunch. aivojen päähän sattuu. Menen makuulle. Ramaisee vähän. Ja sinä lähdet matkoihisi täältä. Tulehan Crash. Mennään etsimään velipoikaa. Tämä ei pääty tähän. Minä keksin päätökset. Miksei minua oteta tosissaan?
It seems today that all you see is sex on sex. No, vastattiinhan sieltä. Eikä siihen mennytkään kuin pieni ikuisuus. Kiitos kysymästä. Hyvä. Miksi pahan tappaisi? Eikö mitään, no vittu, mitenkään mojoille lähtee me jaksaa? Cortexinkin alpamainen petturi minä koston. Ha, hienoa. Hän näyttää hyvältä. Pulla posket ja kaikki. Aloin kyllästyä koko tyyppiin. Tuntui kun olisimme naimisissa. Jos edes harkitsisin sellaista. No ehkä vähän sen. Hän on seksikäs. Mojuri varastaminen on halpamaista sinultakin. Miksi syötät minulle kakkua? No, ajattelin vain, että se olisi ilkeää. Tämän käsittelyn jälkeen et enää koskaan halua kakkua. Mieti sitä. Kauheaa. Senkin peto. Anteeksi, täytyy yksi juttua sanoa sitten. Kuulkaas nytten, Trash Bandicoot on tulossa tänne. Ei mitään pelleilyä tällä kertaa. Etsikää ja tuhotkaa hänet. Oikeasti, unohtakaa tolkuttoman hitaat surman loukut. Ennen kuin panen. Oi, kuulostaa pahalta. Oh, harvatkaas mitä? Kuka homolla on nälkää? Ihan vaan. Minä kostan sinua. Joo, kosta vaan. Sinä sanoit sen jo. Koeta ensin päästä lypsypuista. Laita maitoa tulemaan. Kuulemisiin, Hyvä veli, rakas. nyt on hyvä keli. Viimein, jos minulla olisi utareet, niin sattuisi. Hyvä veli, mitä ne tekivät sinulle? Kirottu Cortex varasti voimani. Paha mojo on nimetty kuiviin. Laitettu Envy-laitteisiin. Kerrankin hän on saanut hyvän idean. Ympäri maailmaa? Se vain se lypsämistä nauttaa. Lypsämistä? Naurakaa vain. Ihan niin kuin jaksatte. Kostan tämän Cortexille. Vielä minä kostan. Te olette kostoni väline. Miksi auttaisimme sinua? Sinä olet ääliö. Äidin synttärilläkin annat lahjaksi sukkia. Millainen törppä antaa naamalle lahjaksi sukkia, jolla ei ole jalkoja? Te autatte minua, että saan nämä sulat takaisin tähän maskiini. Kun saan voimani takaisin, vien teidät Cortexin tukikohtaan ja autan tuhoamaan Envyn. Hyvä on. Mitä täytyy tehdä? Kerro mitä pitää... Hän antoi ne vastenmielisille mutanteille. Menkää hakemaan. Sitten joku pyrkii takuttakaa sinut. Jos viitsisit. Pyydän. Vapauta minut. Go go Power Rangers! Rangers together! Samurais forever! Hei Cortex. En voi uskoa, että te tattiaiset yritätte pilata suunnitelmani. Siis aikuisten oikeasti. Eikö teillä ole mitään tekemistä? Hankkikaa elämä. Saatana. Peli on pelattu, Cortex. Jäljellä ovat enää sinä ja Crash. Pum. Hyvä. Haluan selvittää tämän miesmutantia vastaan. Pieksen Crashin omiin käsiin. Aha. Hei, varo Crash. Herra Hyttyssarjalainen hyökkää.
Ei saa nauraa. Olen tosissani. Nyt kyllä vittu lätisee. Osaja. No niin. Mukiloi hänet, Crash, niin päästään kotiin. Unohdin varmaan mainita, että huijaan. Minulla on jäännös N-Brion olutta tätä tilannetta varten. Oi saatana, maistuu ihan nakkilöyhtäisyltä. Ja ehkä hieman, ehkä... Ai, oi! Kuuminen perse paska. Ota siitä rahaa. Tämä ei ole reilua. Ei ole. Vittu, vuoroni voittaa. On ollut jo vuosikausia. Vittu, mä tapaan kohta jo. Oi, Trash. Hän taisi rikkoa jotain. Ai nimensä se Trash. Oi ei. Mitä minä tein? Missä housuni ovat? Valmiina, Crash? Se olit sinä! En ehdi panna sinua nyt. Älyttävä friikki. Oi vittu. En voi uskoa, että selvisimme. Crash, täällä näin. Hienoa, velimies. Ja paljon ilkeää romua jälkeemme. Eikö meidän pitäisi siivota? Emme silti aio siivota näitä. Tiedän kyllä, Kok. Wow! Ja niin he elivät Onnellisesti. on... Trash Manhood. Niin.